No niin, joo. Nyt olisi testissä Rainbowlta tämmöstä kuin Iced Tea Lemon. 1,5 litraa tämmöstä. Eikä maksa kuin S-Marketissa. 99 senttiä maksaa tämmönen 1,5 litraa. Maksaa tämmönen joni. Eli tosi halpa. Ja sitten mä oon jo valmiiksi tohon tämmöseen mukiin laittanut. Eli ton näköistä teetä. Se on niinku, tää on oikein, tosi vahvasti toi lemoni maistuu tässä aistiissa, että yllättävän hyvä tää on tää aistii, että kyllä mä tälle voisin antaa sen, en mä nyt tiedä antaisko, kyllä tää nyt 4/5 ainakin, suosittelen maistaa, jos tämmöisistä aistiista tykkää, niin tää Rainbow, niin tää on ihan hyvä maku, kannattaa ihmeessä maistaa, mitä pitää. Mä annan tälle ainakin mun mielestä 4/5, joo. Eli, ja tällaisesta kupista. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.